Tervetuloa tänne Nokian Hasselbackaan, joka vuodesta toiseen on säilyttänyt yhden suosituimman asuinalueen tittelin täällä Nokialla. Täällä on tämmöinen remontoitu kaksio. Tässä näette justiinsa keittiö, joka on melkein kuin uusi. Se on pari vuotta sitten käynyt läpi remontin, jossa on uusittu runkoineen päivineen kaikki. Ja tässä on tosiaan olohuone, josta pääsee tuohon omaan pihalle. Siitä löytyy terassia ja sitten pienin aidattu nurmikkoalue. Ja täällä on tilava makuuhuone. Tänne mahtuu vaikka kirjoituspöytä parisängyn lisäksi. Ja täällä on oma vaatehuone. Ja tervetuloa. Täältä löytyy sitten kylpyhuone ja sauna, jotka myös on käyneet mittavan remontin, että täällä on kaikki uusittu muutama vuosi sitten. Tervetuloa. Täällä me sitten nähdään.